Tervetuloa paratiisiin! Ei paha vai? Hienompaa en oo koskaan nähnyt! Vaikka nää vähän rikokin hygieniasäännöksiä. Sä oot hauska! Sun puheesta ei ota mitään tolkkua! Jai, galera! Kaikki kuulolle nyt! Raffi toi pari ulkopaikkakuntalaista. Olkaa niille tosi kivoja, koska mä luulen, että ne ei hirveästi käy ulkona. Joo! Nyt sit kaikki pistää siivet yhteen ja taputtaa niin kovaa kuin voi! Räpsyy, vaikka sit räiskyy! Ipanema bileet, baby! Mä halun bailaa, mä halun samba. Mä halun bailaa, mä halun samba. Mä halun bailaa, elämäni elää. Mä halun bailaa, lentää. Ylös lentäen, niin kuin lintu lentää. Sä oot lintu! Oot jos oikees, anna rakettiina lentää mun. Korkeuksiin enää alhaalta hain happea vaan. Hei! Kun kerran kokeilin, en enää pysty lopettaa. Hei! Mä elämäni elän ja vaan bailaan. Hei! Haluun vaan olla vapaa ja tanssii. Niin jo! On ollut kaikkialla ja elää haluan. Ai Rios, ai Rios, ai Rios, Rios. Mitä sä teet? En mä tiedä! Hienoa, Blue! Mä oon samba, mestari. Anna musa vaan soida kovaa. Sun täytyykö... Ei, se tykkää susta. Mitä sä höpiset? Etkö sä kuunnellut? En, mä oon kattonut. Oo vaan oma itses. Tanssi! Baila,